Tamara ja Naila on yli 30 vuotta Nokialla asunut ja perheen perustanut ja työtä tehnyt Nokian kaupungilla pitkään. Nokialaisuus ja Nokia on tärkeä asia. Haluan vaikuttaa asioihin, että ne tulisi mahdollisimman lähelle tavallista ihmistä ja että ne hoidettaisi niin, että vaikka olisi huonompikin lähtökohta, niin voisi silti asua ja elää Nokialla hyvin. Lapset ja nuoret. Itse teen työtä sekä lasten että nuorten kanssa. Ja ne on lähinnä sydäntäni, toki ihminen yleensä, mutta ne on sitä kasvavaa tulevaisuutta.